Reyes con Ciencia.
coração. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
couple of hundred bucks.
Thank you.
Thank you.
Haluatko Mika sanoa meidän live-katsojille jotain, mitä sun mielestä peli meni, minkälainen fiilis? No, tosi hyvä fiilis. Täytyy kiittää häitiä ensinnäkin olemassaolosta, mutta tietenkin sponsoreita. Ja mulla on paljon sukua täällä paikalla. Tässä on Eno, Ripa Eno, tässä on sisko ja peli. Ja on tässä niinku aika kova juttu, kova meininki. Ja kiitän sponsoreita, tietenkin Metsi ja Kaoni ja Body Research. Ja totta kai paikka tää Cool Town Jack, totta kai kun nyt juttu, totta kai niille suuri kiitos. Toivotaan, että on paljon näkyvyyttä niille ja että se jengit kannustaa tätä paikkaa, koska ei ole helppo pitää täällä näin keskustossa, niin harkkuissa paikalla täällä salia. Niin, mutta, osaava yleisö. Tulee takaisin ja varmaan tulee joku. Kiitos Pekkarille. Kiitos. Tällä erää jengi oli ihan mukavasti tsiigaamassa.